Kuluttaja-asiakas, joka ottaa yhteyttä meillä e-helpdeskiin, se voi olla koulutusyhtiön opettaja, opiskelija, oppilas tai tuottaja. Ja sitten siitä hänen ongelmaa lähdetään sitten ratkomaan ja tukemaan siinä sähköisen oppimateriaalin. Sehän liittyy just siihen, että se asiakas sitä tietoa on käynyt kysymässä ja asiakas sitä niin kuin janoaa sitä saatavuutta tai sitä hintaa tai milloin on tulossa ja sitten siitä syntyy näitä miljoonia, tuhansia ja satoja tuhansia hakuja, mitä järjestelmiin kohdistuu sekä verkkokaupan puolella että sitten meidän sisäisessä järjestelmässä. Ja tuo läpinäkyvyys on nykypäivänä aika iso juttu. Teillä on kustantajillakin tietoa jo verkossa aika nopealla aikataululla ja heti kun se tieto jostain verkon syövereistä löytyy, niin silloin sitä kyllä osaa jo asiakkaat kysellä kaupakirjallisia kustantajia ja molemmat on aloittanut meidän asiakkaan tuolla 2007-2008, eli muutamia vuosia sitten, ja heillä oli molemmilla sama tavoite saada loppuun myydyt nimekkeet saataville. Ja haluaisin näin pidentää tietysti tätä kirjan elinkaarta. Kustantava on vähän pienempi, mutta heillä on 80 nimekettä ja tämä B, heillä on lähes 300 nimekettä. Se, mikä on mielenkiintoista, on se, että viime vuoden aikana, kuten näkyy, niin lähes jokaista nimekettä myytiin vähintään kerran. Joitain myydään tietysti eikä vaan kerran, toisia myydään vähän enemmän, mutta niistä pienistä puroista tulee iso virta. Se on tämä, mikä tarvepainotuksessa myös on, että jos ajatellaan, että kokeillaan ja laitetaan tästä vaikka 2 kirjaa saataville, niin se ei ehkä vielä sillä tavalla näy, että isompi se teidän ohjelma on, mitä enemmän teillä on sitä pitkää häntä siellä, niin sitä enemmän pystyy sitä tiedämään. Että Poli tekee nämä sopimukset teidän kanssa, eli he hoitavat tämän kokonaisuuden sen osalta. Ja myöskin he laskuttaa sitten tietenkin nämä painokulut teitä kustantajilta. Mitä se tarkoittaa teidän osalta on se, että te toimitatte ihan niin kuin tähänkin päivään saakka, niin nämä tuotetiedot meihin, eli me tarvitaan ne myöskin tähän prosessiin liittyen. Ja meillä on olemassa kustantajalla palvelu, mistä tulee tänään Pia ja Heidi tässä juttelemaan ja kertomaan teille lisää tästä uudistuksesta, niin me tehdään linkitys tänne kustantajalla palveluun tähän MyPod-sovellukseen. Eli meillä on silloin tämmöinen automatisoitu putkilinja olemassa sitten. Pikaläppejä, linkkejä näihin tuotteiden saldotietojen tarkistukseen. Sitten siellä on informaatioita, että näin monelta tuotteelta puuttuu kansikuva ja referaatti ja niin kanssa ja sitten nopeasti helposti päivittämään vie vain kansikuvat tuotteille hyvin yksinkertaisesti. Siellä tulee uusia tietoja ja sitten täältä uuden palveluiden kustantajaväylän kautta voi ilmoittaa uudenlaisia tietoja, mitä ei ole aikaisemmin pystynyt ilmoittamaan. Siellä on oppikirjoihin liittyen kouluaste, lukion kurssi ja oppiaine. Osalle kirjoista me ollaan näitä tietoja viedykkin jo ennestään, mutta nyt sitten voitte itse ilmoittaa niitä jatkossa. Sitten tämmöinen uusi käsite, mikä toisaalta on vähän hassu, ilmestymisvuosi. Tähän asti meillä on viety, ilmestymisvuosi on viety, mutta kun on tullut uusi mainos, niin on sitten viety sen ilmestymisvuoden päälle, eli se alkuperäinen ilmestymisvuosi on hävinnyt sieltä. Niin nyt on mahdollista antaa sitten nämä erikseen, eli ilmestymisvuosi on tietenkin se, milloin se ilmestyy, ja sitten tämä painosvuosi rupeaa sitten elämään, jos tulee myöhemmin uusia painoksia, eli asiasta käytetään. Niin täällä voisi antaa ihan vapaasti. Et kun YSAsta esimerkiksi ei löydy asiasta nämä keittokirja, vaan sieltä löytyy ruoanvalmistus ja ruokaohjeet ja tämmöisiä, mutta monihan hakee sanalla keittokirja, kun ei löydy yhtään kirjaa, niin voi antaa sitten itse näitä avainsanoja. Ne voi olla myös henkilönimiä, paikkoja, fiktiivisiä henkilöitä, voi antaa päivän tai mitä tahansa rooli